Niin, terve. Tässä meillä on tämmöistä voimamehua. Ei siitä se enempää. Mille tämä niin sanottu voimamehu maistuu? Huija! Potkas. Sitä vähän pulskuttaa. Vaan täytyy sanoa, että tämä ei tavallista mehua, eikä tämä ole mitään viinamehuakkaan tai jotakin ihan muut. Potki kyllä kunnolla. Mitä se on? Niin. Laittakaa tuohon YouTube-hommaan niin mulle viestiä ja yrittäkää arvailla, mitä tämä on. Niin mä voin leikisti niin arpoa kilpailijoiden oikeiden vastanneiden kesken niin tämmösen luovin kynä. Siis leikisti. En mä kellekään rupea lähettää mitään. Siis leikisti. Ei siis oikeasti. Vaan respektiä anna ja tilaan teidän kanavan, jos tiedätte mitä tää aine on. Se joka ekana on kirjoittanut. Ei oo mehua ihan. Eikä viinaa mehussa. Että tuota, siitä. Niin, että semmosia on annettu teille hyvästi. Jäämme maistelemaan kaverin kanssa pienet paukut. Siis ei paukut, vaan siis tällaiset lasikupilliset. Hei hei.